Aristain, mitä uutta sauna on viime aikoina? Etkö tiedä, että nykyajan bisniselämä vaatii dynamiikkaa ja jatkuvaa kehitystä? Nopeat syövät hitaat. Aristain! Uusi suomalainen sauna, uusi suomalainen sauna, tuote, uusi suomalainen sauna, tuote, Arvoisa johtokunta, saanko esitellä teille jotain, mitä koskaan aikaisemmin ei ole Kiukaalla nähty? Vai ei olla ennen nähty? Kuule poika, sinä se kompastelit vielä kapaloihin, kun me jo keksittiin kaikenlaista kivaa Kiukaalle. Saunaheppu! Wow! Aristain on ne! Ihan vitsauna! Jee! Saunaheppu tervetuloa! Kyllä on Aristain on melkoinen Koulumies on. Täysin käsittämätön. Eiköhän oteta Aristainin kunniaksi. Ihme heppu! Kyllä! Otetaan Aristainin kunniaksi. Muuten, Aristain. Mitä uutta keväälle pihagrilliin? Kato, mitä ne taas on keksinyt? Saunaheppu.